Tuo yllätyksiä? No, tuli yllätyksiä. Mitä? No, ensinnäkin se oli... Niin, ei pyörtynyt. Se, että se oli niin hiljaa. Okei. Okay. Siinä passissa. Joo. Ja tuota, sitten olisin aaveilla odottanut, että se olisi niinku haukkunut. Mm. Se on tosi haukku. Okei. Okay. Herkkä. Okei. Okay. Tämä on jo toinen koira tästä pentuista tosi, joka tosi paljon vartioita mm-hmm. Joo. Olisin ottanut. Okei. Okay. Tänään sitä ei tullut. Se, mitä me nähtiin Jorman kanssa, on sosiaalinen koira, joka ottaa itsenäisesti kontaktia vieraaseen henkilöön. Lähtee yhteistyöhön ja myöskin vastaa siihen. Antaa käsitellä. On avoin aaveille, kun se he hoksaa tai kun se tulee sille tutustumaan. Ne ei ollut sille mitenkään. Niin kuin, sitä kiinnosti eniten se vesikippo. Okei, mä tuun nyt katsoa niitä nopeasti, että mä pääsen takaisin juomaan. Että kaikki nämä sosiaaliset tilanteet, niin ei ole mitään ongelmaa sen kanssa, ei ole minkäänlaista pidettyväisyyttä. Sitten takaa jo, tykkäs ekalla kerralla, kävi, nuuskas ja sitten riitti. Mä oon kerran nähnyt, niin ei tarvitse toista kertaa mennä. Aktiviteettitaso tosiaan, kun mitään ei tapahdu, niin koira on enimmäkseen paikoilla. Ihan lopussa se nousi ylös, mutta kakkosruutuun meni, eli eniten seisoo, makaa tai istuu. Etäleikki. Kiinnostunut. Minkälaista uhkaa ei näkynyt. Uteliaisuutta sen verran, että silloin kun meidän etäleikkiä on linjalla, niin sitten koira menee leikkiin sen kanssa. Se jopa voittaa lelun, saa sen viiä. Mutta sitten yhteistyötä me ei nähdä sen enempää. Siellä oli jotain muuta, mihin niin. Yhteistyön. Siellä oli hyviä hajuja. Niin sinne jäi pusikkoon. Me tullaan tuonne mettään, missä on haalari ja räminä ja sitten lopuksi tässä aaveet, missä katsotaan ensinnäkin pelkoa. Niin se teki pienen kyykähdyksen vaan ilman, että siirsi jalkoja haalarilla. Samanlainen reaktio oli myöskin räminällä ja minkälaista pelkoa ei näkynyt sitten taas aaveet. Puolustusta ja aggressiota me ei olla nähty missään kohtaa tämän radan aikana. Sitä ei olla saatu poimittua sun koirasta ainakaan esille. Meillä on vielä laimeet jutut. Ja uteliaisuutta koiralla on ihan selkeästi, että haalarilla se tarvii vähän apua niin, että sä meet sen haalarin eteen seisoo, sit se tulee jo ja selvittää sen, mutta sun ei tarvii edes kutsua sitä, että se tulee ihan itsenäisesti. Ääniherkkyys eli räminä, niin ihan ilman minkäänlaista apua, niin se käy tutkimassa sen ja se on sillä selvä. Ja sitten taas uteliaisuus aaveilla, niin kun sä seisot aaven eessä ja kutsut, niin sitten se tulee. Mutta siinä oli se juominen, mikä oli se ei johtunut mistään pelosta. Ja jäljelle jäävä pelko ja kiinnostus, eli sun ohitukset kaksi kertaa haalarilla ja kaksi kertaa räminällä, niin kun sä on kerran selvittänyt sen, niin sille ei jää minkäänlaista jäljelle jäävää. Et se on kerrasta poikki. Kyllä. Leikki alussa ja lopussa. Leikkihalu, sillä on suuri. Alussa erittäin vauhdikas ja nappaa sen koko suulla sen lelun. Lopussa nyt, niin varmaan tästä kun on kuuma ja kaikkea, niin vähän laimeempi se leikki. Mutta sitten taas se tarttuminen oli ihan samanlainen, että sen ottaa sen koko suulla. Sillä hän on taistelutahtoa tällä typykällä ja pääsi Juuson kanssa oikein taistelemaan, niin jos muut päästää irti siinä vaiheessa, kun Juuso tuijottaa niitä niin ja uhkaa niitä vähän, niin tämä vaan tiivisti sitä otetta. Ja sen jälkeen oli vielä, että varmaan viet tätä mun lelua. Ampumiseen ei reagoi millään tavalla, eli ihan palaa leikkiin ja jatkaa sitä leikkimistä ja samaa se passiivisuus. Niin katsoo, mistä tän tulee ja sillä, mutta ei minkäänlaista hätkähdystä. Kiva! Todella mukavaa olla.